sitten leikkivideo. Mitäs leikitään ensimmäiseksi? Millaisia leikkejä Jerkalla olisi niin päällimmäisenä mielessä? Itse asiassa mulla on tällaisessa mielessä, mulla autossa odottaa ruisleipä ja Fanta. Mulla on semmonen mielessä. Ainahan se on mielessä. Niin, ruisleipä ja Fanta. Entä Anna, mitä sulla olisi mielessä? No ruuasta nyt puheen ollen. Mä tossa sipee ja dipee jo vetelinkin, eli siksiä. Niin, jolla on mukana eväät. Dipandeeria. Toisin sanoen, mulla oli eväät tuolla. Mä kannan siis termobiilidipin tonne siis katsomaan. Ja sipsipussin. Jerka lapsi tykkäs kans susta aika kovasti tuolle. Minkälainen väli, millaiset välit teillä on? Millaiset välit? Hirveet. Sä rupasit lahjoina ainakin Annaa. Heti semmos lahjoina. Sitä antoi sulle joku lahja ja sit se antoi semmosen viuhka vielä kaikkeen. Mä sain semmosen tosi hienon kiven. Mihinköhän mä sen laitoin? Onko se jossain siinä? Niin superhuippu. Siis tämmönen maalattu massa. On ja ajatellut ihan niinku... Lerillinen kaikille semmoset. Tää on niinku timangi. Kuka on Lerin suosikki? Kuka se äsken ainakin sano, siis tossa noista kolmesta, niin kyllä se Henna-Riikka on niin uusi tossa. No moi! Just puhuttiin. Susta puhuttiin. Kuka sun suosikki on nyt? Älä vastaa väärin. Nyt se muuttui Martti. Martti. Nyt se on Martti ja Ali välillä. Mitäs musiikkirintamalla? Mitä on tapahtunut tässä? No oikeastaan mitähän ei tapahdu ennen kuin tämä kisa on ohi. Niin mitenkään ei tapahdu. Muuta se, että mitä se itse voi tehdä. Mä oon heittänyt vähän tuosta mies- ja kitarakeikkaa. Ja piti kauheasti mennä äänittämään lisää uusia kappaleita, mutta sitten kun on ollut tuolla sohvan pohjalla, mä oon ollut 4 viikkoa, niin nyt mä menen sinne piilopiirteille tekemään näitä uusia biisejä. Ja Annalla on jotain, ei mitään kerrottavaa haasteista. No, no comments. Se on salamykkä. Milloin saamme tietää asiasta jotain? No mä en siihen osaa vielä toistaiseksi vastata, että katsotaan. Mä siitä kyllä varmasti. Voit asiaa. Olla siitä varma. Teillä on jotain suunnittelutasolla Pallarinmarin kanssa. Joo, eli olemme Pallarinmarin kanssa ihan näin niin kuin sanallisesti heitelleet ideoita siitä, että vois kesällä vetää jotain yhteistäkin coverikeikkaa vaikkapa. Se on tosiaan ihan suullisella suunnittelutasolla vielä, että katsomme. Kova on yritys ainakin. Mites julkisuus? Miten fanit on nyt ottaneet sitä huomioon? Kyllä ne varmaan kuitenkin aika paljon, siis ne mitä täällä on näin, niin ne keskittyy noihin, mitä tuo on. Lähinnä se on ollut hauska huomata, varsinkin kun käy armaassa lähikaupassa Nokialla, niin ihmiset kuiskuttelee ja hymyilee. Ja se on mun mielestä hienoa, että on jäänyt joku kuva. Ja se on ihan hienoa, että... Ja, niin, ja kassan neitikin joutuu kerran pistää linjan poikki, kun se alkoi pyytää nimmaria kesken kaiken. Meni niin kassalla, mutta tämmösiä, nää on ihan hienoja juttuja. Entäs Annalla, sulla oli joku hauska kokemus pojalla? No se on hauska miten niinku, siis omanikäisetkin ja vähän vanhemmatkin, niinku, siis nuoret kundit menee ihan häkellyksiin siitä, että ne niinku, näkee. Ja se on jotenkin, siis mä en oikeesti ymmärrä sitä ihan, että... Niin, että tavallaan... I'm just another person. Niin. Sitten jotenkin on vaan niin huvittavaa, että isot miehetkin kattelee jossain ravintolassa. Eikä tolkiksi toisen! Niin, mä oon tolkiksi toisen. Se hauskaa. On se se. Ei se oo. Se on, no on varmaan. Se on toisaalta aika hauskaa. Mä niin otan sen semmosen aina semmosen positiivisena, positiivisena boostina. Että, ai niin, joo tosiaan. Joo. Eihän sitä itse tajua kuitenkaan, että kuinka paljon oikeasti seurasi vaikka. Tätä tietää suurimmiten lukuja, mutta missään niin aika paljon ne niin kuin...